Moi! Elikkä tänään olisi sellaista luvassa, että sain Juulilta haasteen ja ajattelin nyt tehdä sen. Missä se on? Ajattelin nyt tehdä sen ja sitten tässä on tällaiset säännöt, että kerro yksittäistä asiaa itsestäsi, vastaa haasteen 11 kysymykseen, keksi 11 uutta kysymystä ja haista 11 bloggaajaa, jollain alle 200 lukijaa. Kerro bloggaajille, että olet haastanut heidät. 11 asiaa itsestä. Oottakaa. Ensimmäinen on niin, että no vittu, en mä keksi mitään. Että no ihan sama, mä menen eka tän yli. 2 tällä kertaa mä olin jo limsa. 3 mulla on tiistaina matikan koe. Kukaan näitä videosta ei oikein lähettänyt. 4 mun synttärit on vapun jälkeen. 5 no ihan sama, mä menen nää 11 kysymystä nyt yli. Sitten 11 kysymystä no kuitenkin 11 kysymystä Juulilta. Paras TV-sarja, Moderni perhe, Mörkö vai hattivatit, Hattivatit, Joulu vai Uusvuosi, Molemmat, Viime todistuksesi keskiarvo 8,25, Lontoo vai Pariisi, Lontoo, kauan ja Eva, miksi aloitit blogin? Huvin vuoksi. Kauanko olet pitänyt blogia? Kuukauden. Mitä aiot tehdä huomenna? En mitään. Seuraava koe koulussa. Se tiistai matikan koe. Jaffa vai Fanta? Fanta. Suklaa vai hedelmäkarkki? Molemmat. Ja sitten mä haastan. No kuitenkin, mä kirjoitan ne kuitenkin siihen johonkin. No, ei mulla sitten mitään muuta pitäisi tässä ollakaan. Että hei hei! Nappi, missä vitussa? Mä en ikinä opittaa.